vaan toipuu tuossa niskan takana. Se on vaikea nähdä, kun sitä ei näe oksia. Ja toipuu. Kuitenkin mä halusin nähdä tän ostoksen, joka ostin tänään sen tällaista. Joo. Tästä vai tulee vielä. Iska. Juuri sä valitsit ton ja sä ostit ton. Näytätkö sen? Joo, mä valitsin tän. Tässä on teemainen. Mitä näiden nimet on? Charizard, Bulbasaur, Pikachu. Ja sit tää kilpikone-tyyppi. Sitten taas näitä. Iso pokepallo. Ja sit tässä lukee Birthday Boy. Ja tää on tällainen. Tossa on tollaset söpöt kuvat. Tässä oikeastaan kävi pieni tragedia, eli tää asuosa, mikä tulisi tähän. Se osa, mikä tulisi tähän. Niin mä lupaan, se oli mun taskussa tällaisen samaisen kuppulamuoven sisällä. Mut jotenkin se on kadonnut sieltä. Eli meidän pitää käyttää mustaa aika niinku tuhkasta suosaa. Siis tietenkin tää ei liity mitkään polttaamiseen. Tää on kukkahuukku, kuten kaikki tietää. Joo. Ja täältä sä voit laittaa vettä. Täältä on laittaa vettä. Koska juuret tarvii enemmän vettä kuin nää kasvit. Joten toivon käy järkeen. Joo, toivon käy järkeen. Tiedätkö missä on tämä suutin? Tällä on tarkoitus filtteröidä näistä vettä. Joo. Sä tiedät missä. Joo, se on täällä. Tuossa päällä just. Sä saattaisi tuossa päällä. Ei kun mä laitoin sen niinku tän. Kato. Mä laitoin sen tän päälle. Meillä on siinä tapauksessa hieman teknisiä ongelmia tässä. Se on siinä. No niin. Tässä on tää suutin. Ja kuten huomaat, siinä on vähän tollasta tervaa. Oletteko koskaan ollut kesäisin ulkona? Ja puiset junanraiteet on juuri tervattu. Ja siinä on sellainen oma spesiaalihajunsa, josta mä tykkään. Mutta mä mietin, kato kun tän laitetaan tähän, sopii kuin palapeli noin. Mutta jääköhän tähän tuollainen pieni ilmarako, että voisinko mä jotenkin paikata sitä jollain esimerkiksi kuplamuovilla. Mä voisin kokeilla tällaista. Kokeillaanko eka laittaa siihen vettä ja sitten kuuluskella. Sillä välin kun Iska tekee sitä. Okei. Mä näytän. Itse asiassa luultavasti ei pitäisi näyttää tätä. Okei. Mä ajattelen, että tää video rakentuu silleen, että kun me kastellaan meidän kukkia meidän kukkaruukussa, niin toinen aina kerrallaan menee kastelemaan tonne pari metrin päähän ja sillä välin toinen kertoo jonkun elämäntarinan kautta rap kautta minkä ikinä niin kuin juttelusession haluaa. Eli tää tulee olla hyvin paljon sellainen joko whispered, soft-spoken video, missä saatat huomata, että kuinka se video etenee, niin meidän mielipiteet luultavasti jää vähemmän järkeväksi. Iska näytä toki. Tossa on nyt vähän kuplamuovia tossa välissä, että mä en tiedä tekeekö siitä ilmatiiviimmän. Mutta tää on erittäin söpö kukkavaasi täällä. Erittäin söpö. Kastellaanko se? Joo, kastellaan meidän kukkavaasi, että meidän kukat ei kuole. Katsotaas. Kastellaan joo.
kaunis. Nyt. Missä nyt kuitenkin? Laitan tän takaisin tavalliselle kuvauspaikalle. Vaikka hetken tulikin vähän villiolo ja halusin näyttää paikkoja. Pelataanko kivisaksi paperi siitä, kuka aloittaa? Kuka kastellaan ja kuka aloittaa? Okei. Kuka aloittaa sieltä trampoliin? Joo. Okei. Voittaja saa päättää kumpi on kolme. Okei. Yhdestä. Joo. Koska mä vihaan, kun ne tekee kolmesta, koska mä oon silleen yksi aina. Joo, yhdestä. Okei. Kivisakset paperi. No. Mä saan päättää. Okei. Mä aion mennä kastelemaan kukkia. Okei. Ja Miska aikoo kertoa teille jotain, mä en tiedä mitä. Joo, aivan. Mä palaan muutaman. Päätin mennä ajattelemaan luonnon ihmeitä. Jos täällä sattuisi näkymään jotain esimerkiksi. Jos katsotaan vettä. Täällä mä oon pensaassa. Katsotaan kuuluisiko tästä ääniä, missä tykkäisit. Onko sä koskaan halunnut olla kala? Mä oon usein tykännyt veden elämistä ja kaikista mikä on vedessä. Mä ehkä haluaisin olla saumakko. Mutta en mä tiedä delfiineistä. Ne on niin älykkäitä ja niillä on silti kykyoloppaloja. Ja mä en nyt ihan tiedä tällaisesta hoppelista. Onko se? Tuntuusko se hyvältä? Ihmisillä on vahva käsitys siitä, että päihteiden käyttäjät ja varsinkin väärinkäyttäjät ovat niin terveydellensä vaarassa, mikä on sinällään ihan totta. Huumeet ei ole terveellisiä, mutta on myös paljon ruokia, jotka ovat terveellisiä, paljon työtapoja, jotka ovat terveellisiä, kuten toimistotöissä pitää istua välillä jopa 8 tuntia päivässä paikoillaan. Istuminen ei ole hyväksi keholle. Netistä tuleva sininen valo, JNE. Mun segmenteissä mä haluan kertoa teille asioita, jotka paransivat mun elämää. Ja varsinkin jos sä oot addikti ja kuuntelet tai sulla on kiinnostus huumeista, niin mä haluan pystyä demonstroimaan sulle, että elämäni ei tarvitse olla niin kuin sun ei tarvitse kokea itseäksi häviäjäksi tai niin kuin yhteiskunnan arvostuksen alapuolella olevaksi. Jos sulla on asioita mielenkiintokohteita, ihan mitä tahansa, vaikka sulla ei olisi mitään mielenkiintokohteita, sä oot silti ihminen ja niin kuin isoin kaale, missä voit olla, on hyväksyä se ajatusmaailma, että sä et ole tärkeä ihminen tai että sä et ole arvokas ihminen perustuen esimerkiksi siihen, kuinka paljon tiettyä kasvia sä poltat tai kuinka paljon lihaa syöt. Joten mun ensimmäisessä segmentissä mä aion kertoa mun päiväkirjasta. Tää on yksi asia, mikä on auttanut mua mun päihdeaddiktion kanssa. Ensinnäkin mulla on turvallinen olo, koska mä voin kirjoittaa ylös asiaa, mitä mä oon tapahtunut mun elämässä. Mulla ei tarvii niinku yksityiskohtia mennä, mutta mulla on myös muita mielenterveysongelmia, jotka vaikuttaa hyvin vahvasti muistiin. Viimeiset 2-3 vuotta on vähän niinku tieks, niinku olisi jonkun muun muistoja, jotka mä oon kuullut. Joten lähiaikoina mä alkan tekemään myös taide, okei. Mä sen sulle taideen tekeminen voi olla se omakarkuinen mitään inspiraatiota. Mun elämän ehkä pelasti, kun mä tajusin, että tossa ei oo mitään perää, että
päästään sinne Äyriäisen ja Mariksen ja vieressä koiran. Siellä on koira. Ja siellä on koiria, jotka ottaa ruokaa pois ja banaania lisää koiria. Tästä mä tykkään. Tän inspiraatio resepti tuntuu olla pilvessä kesäyöllä, joten niin kun sun ei tarvitse, jos sä oot huumeiden käyttäjä. Mun mielestä sun ei tarvitse olla häpeissään siitä, tai sun ei pidä olla häpeissään siitä, koska häpeä tuhoaa parantumisen. Sä et voi parantua, sä et hyväksy, että jotain on väärin. Ja sä et voi hyväksyä, että jotain on väärin niin kauan, kun sä voit häpeä. Tässä meillä on yhä avaruusfolioita. Täällä on koiria, jotka piilottelee puskissa. Siellä on lehmä, tää on tietynlainen kommentaari myös siihen, miten eläimiä käytetään orjina ruoantuotannossa. Tästä lehmästä silloin kun sen utareita lypsätään, siihen tehdään maitotuotteita. Mä en kyllä mullintseja, mutta mä oon olla lihapullia, koska sian lihaa, ei kun anteeksi, nauran lihaa syödään muutenkin viimeiseksi. Ennen kuin siirrytään seuraavaan segmenttiin, mä haluaisin näyttää tän. Tää on yksinkertainen, mutta jotenkin ne siniset tähdet. Liikennevalon väreihin tullut ja tämä ei tuleva siellä. Tää on ehdottomasti yksi mun lemppareista. Tän tekeminen auttaa mua mun masennuksessa. Se saa mut tuntemaan. Se antaa mulle keinon ilmaista itseäni. Siinä oli tosiaan siis päiväkirja, joita suosittelen, että kaikilla pitäisi olla hankisisällä huoneissa kirjat sen 1 kertaa paremmin kuin 0. Mikä tahansa kerta on paremmin kuin 0. Ne kerrat on niin paljon. 1 on parempi kuin 0. Nyt mä päästän niskan. Voisi onnea pakka. Okei. Nähdään taas. Takki on täynnä multaa ja keppejä. Mitä? Joo, eka sä itse. Tai eka kahteli sun kukkiin. Ja. Katsotaan. Ihan liikan. Eikös sentään. Tämmöstä. Sikamaisuutta. Mä kutittaa, mutta musta tuntuu sen takia siltä, että on paljon erilaisia tunteita, kuten kuusenhamoja, puuhaisia ja jälleen. Vähän sotii mun autismidiagnoosin kanssa nimittäin. Mutta nyt, koska mulla on joku vähän vaikeuksia päätöksenteossa. Esimerkiksi mä en tykkää usein ravintoloissa valita ruokalistoista. Että mitä ruokaa mä ottaisin, vaikka mä tykkään ruuista. Ja mä tykkään monista eri ruuista, mutta jotenkin kun niitä on paljon, mun pitäisi valita. Se käy vaikeaksi. Ja monissa asioissa se on lähiaikoina pahentunut todellakin. Mä oon kyllä ollut mun elämässä myös jääräpäinen. Ja haluan päätä kaikista mun omista asioista ja olla kontrollissa kaikesta. Tietyllä tavalla mä tietenkin vieläkin haluan olla, mutta en samanlaisella kirjaimellisella tavalla. Kuten mä en halua enää valita minkä ruoan mä ostaisin kaupassa tai minkä kellonajan mä valitsisin näkemiselle tai mitään sellaista. Mitä sä ajatellaan sitä kuitenkin. Tänään mä
Hannesen kirjastosta 3 runokirjaa. Mä ajattelin vaikka Summan mutikassa ottaa jokaisesta yhden runon tai pari runoa, jos mulla on aikaa sille ja lukea jokaisen niistä, niin mun ei ainakaan tarvitse päättää, että minkälaisen runon oikein luen. Mut katsotaan, mitä tää onni tuo tullessaan. Nuulet kuivuu. Täällä on paljon hyttysiä. Tulee vähän neuroottinen olo. No niin, kuitenkin lopetetaan sitä twiikkaaminen nyt. 3 runokirjaa tosiaankin. Ensimmäinen runokirja on tällainen. Tän nimi on Yösi ovat luetut. Yösi ovat luetut. Aika niinku uhkaava. Selvästi uhkaava nimi. Yösi ovat luetut. Tää kirjailija on Asko Kunnap. Mutta on niinku U-kirjaimen päällä on 2 pistettä. Joten mä en tiedä miten se muuttaa sitä, mutta Asko Kunnap on kirjoittanut Yösi ovat luetut. Ja siinä on tällainen niin kuin skeletoninen hahmo. Tää valitaan, mä valitsin nyt rannuista. Katsotaan. Se on tyhjä sivu. Tällainen tuli. Ja tässä oli alhaalla Etelä-Viron alpeella. Synnyin Tiilenmuurikaiselle pihalle. Äidin muistaman mukaan syksyllä, kun kuljeksi pitkin hiekkakivikalliota. Matkaa merelle 2 joen verran alhaalla Etelä-Viron alpeella. Mutta lanka oli jo sytytetty. Liekki asteli kissana vasten tulta. Pöly kaareutui illalla oleviksi tien yli, muodostaen maailman ensimmäisen kirkon alhaalla Etelä-Viron alpeella. Sitten taas hymyilevän tyttölapsen. Hänen hiuksensa leiskuivat elävää tulta. Halki tuoksuttoman kesän. Ja ateljöiden, halki asuntolon huoneiden, me pitelimme toisiamme kädestä. Alhaalla Etelä-Viron alpeilla. Kauan perään. Kaikki kadut virtasivat mammonaa. Ihmejuttuja siellä näytettiin. Lentolippuja Lexusta. Aina pidemmälle paloi lanka. Alhaalla Etelä-Viron alpeilla. Mutta laaksot olivat olemassa entiseen tapaan. Veri kääntyi kanjonien pohjalle ja liikelounalla vanhastutut tottumuksesta. Käsi halusi puukkoa kupealta. Tulehan alhaalta Etelä-Viron alpeelta. Lanka loppui, ruuti paloi jo. Telkkarikauppa suljettiin, sade rappisi ikkunaan. Savinen tulva vesi virtasi konttaihin. Kontain mukanaan esivanhempien luita. Alhaalta Etelä-Viron alpeelta. Lyhyt tauko suluissa. Nahka lentää halkemaisemaan, joka on nyt jäänyt. Nahka lentää halkemaisemaan.
Mitä se tarkoittaa? Mistä se alkaa? Tuosta alusta. Musta tuntuu, että nää on niin otsikot. Mä en tiedä, tai sitten että se on ei olekaan. Ota mä yritän selvitellä miten tää menee. No mä luen täältä vaan muutamia, koska mä en ihan ymmärrä, kuinka pitkälle näiden pitäisi jatkua, tai onko näissä taukoja. 4. Mustat sileät helmet. Legaatto. Tuoksuvat mullalle ja jollekin rikki elähtäneelle. Pitkulaiset eläimet tärisivät. Petetty lasi, jonka maito hylkäsi. Maito mahtui lasiin ja virui sen tyhjiin. Lasin pohjalla maito seiti houkuttelee kärpäsiä. Peilissä väärään suuntaan vaeltavan lumileopardin yksinäinen tanssi. Kesä kasvoi kärpästen siipiä umpeen. Isoäidin kaanan laivasuu uppoamassa päivän varjoihin. Kimoltelevien vetten kalkin tuoksuisiin nivusiin. Tiimalasi on rikki. Tiimalasi ei ole eläin. Lapsuus ei ole eläin. Taskuvaras. Pistoolikiven takana. Rikottu eläin. Mä tykkäsin myös tosta. Lapsi ei ole eläin. Taskuvaras. Pistoolikiven takana. Rikottu eläin. Vau, mä tykkäsin tosta. Okei, sitten vielä se viimeinen tämä. Vielä tämä. Tämä on nyt, tän on kirjoittanut Glaze. En toi sanottu se Glaze. Glaze. Mitä? Tai kuitenkin Glaze. Varmaan Glaze. Glaze Anderson. Ja tän nimi on, kirjan nimi on Kylmä. Täällä palaa. Mä valitsen täältä jonkun vaikka tän. Voisin laittaa mun silmälasin. Mulla on vähän vaikea niinku tiirailla tätä, kun mun naama on nyt muutenkin täynnä kimollettu. Mä tykkään kimalteesta. Mä laitoin sitä mun naaman täyteen tahallaan. Mut mä kutittaa, että mä löytyis ja apua. Okei. Joo. Tän jälkeen sori, mä raavin täällä hyttys ja apua. Mä en oo tottunut yhtään hyttysiin, kun mä asun Helsingissä aina. Mut nyt mä luen vielä tän yhden runon. Okei. 13 runo. Bengt Bergille suluissa. Kun kuuntelen radion hittilistaa, haluan tappaa. Seksikkäät naiset laukaisevat päänsäryn. Jos on hiljaista pidempään kuin 2 minuuttia, koko ruumiini alkaa vavista. Alistumalla äiti käytti valtaa. Jotkut pursahtavat itkuun saadessaan orgasmin. Katuun putoavien ruumiiden ääneen. Ei sitten millään totu. 6000 naisen ja lapsen vuorosta syytettynä. Hänen pitää syyttäjää koomisena. Jos kymy rinnassa on kova ja pahkoirainen, on syytä tarkistaa henkivakuutus. Olen nainut yli 3000 naista, mies sanoi, mutta
Muutos ei ole mitään verrattuna faijaan. Tavallinen kesä on kauneimmillaan talvella, mutta ei kesäkään hullumpi ole. Juon mietoolutta. Sytytän mieron savukkeen. Tunnen mietoa haikeutta. Mitä enemmän olemme yhdessä, sitä yksinäisempiä meistä tulee. Varokaa taskuvarkaita, pedofiileja, itsemurhaiskoja, konsultteja ja pankinjohtajia. Luovuttakaa jo tänään. Huomenna voi olla myöhäistä. Toi oli mun mielestä hyvä. Toi oli hyvä. Aika olisi tosta, miten se oli tosta. Mä en kuullut sitä. Okei. Toi oli kuitenkin tästä kirjasta. Claes Anderson Claes. On kylmä täällä. Musta tuntuu usein tolta, kun musta tuntuu toivottomalta, mitättömältä ja siltä, että asiat on julmia. Meidän katsojille mä poistun ihanaa luontoa. Okei. Lisää tarinoita. Ja on kaksosainen tarina. Okei, me just puhuttiin siitä, miten jos sä käytät huumeita, mun mielestä sun pitäisi hyväksyä se, että sä käytät huumeita, koska häpeä hidastaa paranemista. Huumeissa on huonoja puolia, mutta jos sä oot aito huumeaddikti ja sä tiedät, että sä tulet käyttämään, miksei tutkiaista. Siis tää on niinku buddhalainen, mä en tiedä onko tää buddhalainen opetus, mutta yksi buddhalainen munkki, jonka näin YouTube-videossa sanoi, ai helvetti, mistä vittusta mä olin puhumassa. Herran Jumala, mun oli koko ajan aivan. Jos sä tiedät, et sä aiot tehdä asioita, missä sä koet häpeää. Älä koe häpeää. Ja se tapa, millä sä et koe häpeää, ei ole se, että sä lopetat häpeän kokemisen, koska sä et voi lopettaa tunnetta. Se on se korvaaminen toisella tunnella hyväksynnällä. Mulla on seksuaalisia fantasioita mun isästä. Hyväksy toi. Seksuaalisia fantasioita lapsia. Hyväksy toi. Jos sä et hyväksy tota, se hyväksyksä sen osaksi sua sun mielessä. Ei. On moraalinen tapahtuma. Moraali perustuu siihen, jos ihminen tekee pahan teon, ei koska sulla on ajatus, right? Joten tuossa ekassa segmentissä mä yritin puhua siitä, että jos sä tiedät, sä et poltta myrkyä, koska on ihmisiä, jotka on silleen, mä aion lopettaa tän, mutta ne tietää niitä syömistä, että ne ei aio, niinku, mun isäkin on yhdessä silleen, tää on vika, olisikin röökki, minkä mä ostan, ja sit se ei koskaan oo, ja mä oon silleen, mun mielestä näiden ihmisten pitäisi ymmärtää ja hyväksyä, että jos se viimeinen kerta, ja sen sijaan, että joka kerta, kun ne ostaa sen uuden, niin on silleen, mun ei olisi mennyt tehdä tätä, tää oli niinku häpeällistä, mä en pystynyt niinku toteuttaa tää lupausta, mikä mulla oli itselläni, toi aiheuttaa häpeää. Mutta jos sä teet sen ja sä kuvittelet sen niinku ulkopuolisen, sillä mä tein ton retkaadin
röytä polttaa eteenpäin. Kaikki on niin kirkas, kaikki on niin mielenkiintoista, kaikki on niin psykedeellistä. Kaikki kuviot näyttää niinku matemaattiselta orgasmilta. Ihan perus LSD, mutta mulla alkoi tulla. Miska, onko se kunnossa? Joo. Mitä sä yrittää? Olla mukaan sun ASMR-videossa. Joo, okei. Hei, Miskallakin on. Miska oli leikalla siis kun tapahtui. Ja terve. Mä tulin mun erittäin piristävältä tauolta. Jep. Mitä tarinaa sä kerroit meidän rakkaille katsojille? Mun ekokuolemaa. Mun ajaksi tänne päin. Mun ekokuolema, joka tapahtuu Miskalla. Okei. Ja mä oon siinä vaiheessa tarinaa, että me ollaan käytetty mun jakkuita. Ja me ollaan sen ehkä saliliiromallia vähän paljon, mutta antaako kerta, kun mä käytän sitä. Käytän LSDtä. Ja se alkoi ajan mukavasti. Ja nimenomaan kaikki on hyvät visuaalit. Sitten me oltaan pilveä. Se on niinku, että sit tulee 2-kertaisen intensiivisempi. Mut sitten... Onko se kunnossa? Joo. Mut sitten... siinä mielessä on vähän niinku ketamiini ja keiolle. Se, että sä menet niinku siitä niinku peak siihen, että niinku the craziest week. Niinku se, että sä oot ihan vitun LSD:ssä ja kaikki on ihan super kiinnostavaa. Sä oot vaan silleen wow, tää kaikki on niin mahtavaa. Niin mieti toi. Mut sitten, kun sä otit pikkusen liikaa, niin sen sijaan sä oot vaan tällaisessa niinku psykootisessa niinku tilassa. Mut se ei oikeastaan johtunut edes siitä. Okei, joo, siinä oli paljon sellaisia psykedeellisiä asioita. Ja se vaan niinku se, että mä tunsin, että tiiäks, aika ei edennyt. Mä vaan kuulin tällaista niinku aika jatkumaan se alkoi uudestaan. Mä näin se tuntui kirjaimellisesti, vaikka on tietenkin tieteellisesti mahdotonta, mutta et mä näin jokaisen tapahtuman, mikä ikinä voisi tapahtua. Et mä näin ja ymmärsin maailman täydellisesti jokaisen asian, mitä ikinä on tapahtunut maailmassa. Ja sen jälkeen ei ollut enää jäljellä mitään. Se oli niinku kuolema. Ei vaan ekon kuolema, vaan nyt maailman kuolema. Mä tiedän, kun tollasia asioita tapahtuu mun päässä. Ja mä tiedän niitä aikoja, milloin mä oon myös ajatellut, että se on täysin totta ja se on ollut mun elämä. Se on niinku ymmärtämisen hetki. Mut mitä enemmän sä kasvat ja mitä enemmän sä opit siitä, että sä oot oikeesti jonkun verran hullu. Ja sitä enemmän sä opit ymmärtämään, että joskus sun pitää vaan niinku olla sun mieltä vastaan. Niinku jos sun mieli ajattelee jotain tiettyä asiaa ja vaikka se tuntuisi kuinka todelta, niin se ei silti tarkoita, että se olisi totta. Niinku mä vihaan tätä paranoide-aspektia tässä. Mistä se bolla on? Se ei oo tässä. Nyt on uusi. Anyway. Se mitä sun päässä usein on, jos sulla on siis tendenssiä siihen ja niinku aikaisempia kokemuksia. Et just tää ajatusketju ei oo totta eikä ennenkään ollut totta. Niin sit on aika varmaa, et se ei tälläkään kertaa ole totta. Et kaikkiin tollasiin ajatusvääristymiin ei tarvii uskoa. Niinku tietenkin se tuntuu pahalta, jos sun pitää silti ajatella niitä ja niinku vähän niinku tunteellisesti elää ne läpi. Onks tää olennainen takannalta? Joo on.
Mä oon varovainen, mä oon tosi varovainen. Mut se on silti niinku parempi kuin se, että sä oikeasti uskoisit, että sun sellaiset kamalat mielisairaat ajatusväärennämät ois totta. Sehän ois paha. Joten Siis paljon parempi poikaa tollaset asiat. mä en tiedä siis, saaks mä kysyä Miskaa, koska mä en ehtinyt kuunnella. Sun nyt toi mun tarina oli se, että mä halusin kertoa tilanteesta. Mä en tiedä siis, totta kai se oli kiinnostavaa jollain tavalla euforista ja hienoa, mutta se oli aitosti tilanne, jolloin mä olin siellä, oh my god, jos olisin nappi, että mä voisin olla sen niin päin, mä tekisin sen. Niin kuin sellainen olo, että mä olin huumattu. Mä olin aivan liian huumeissa. Ja mä olisin olla touching that, koska viimeksi mä olin touching sitä, että niin kun jollain ihmisillä on vaan intohimo olla niin kuin koko ajan huumeissa. Mutta mä haluaisin puhua enemmän siitä, niin kuin, että miten suhtautua tai silleen, miten selvitä niistä ajoista, kun sä oot overdose tai niinku. No joo, ymmärrän. Ja mä en oo varma, mistä sä puhuit, mutta voinko mä nopeasti sanoa? Okei. Nämä ilkeät pahat ajatukset manifestautui Paavo Pesusieni mukkiin. Se oli Miskalla sellainen mukki, se oli sellainen niinku keltainen. Se oli sellainen keltainen mukki. Ja siinä oli Paavo Pesusieni, mutta se virnuili jotenkin sellaisella tavalla, että niinku se hymy oli liian hymyilevä ollakseen totta, sen oli pakko olla niin kuin tekaistu hymy. Ja tällöin mulla oli erittäin matala itsetunto. Tähän liittyy paljon asioita. Suurin osa niistä koski mun kehonkuvaa. Musta tuntuu, että jos me ollaan niinku checking on this fact joskus 10 vuotta myöhemmin, niin musta tuntuu, että mä oon genuinely sistoinen, mutta musta tuntuu, että aika paljon ongelmia, mitkä mun kehonkuvan kanssa oli manifested. Haluun olla kehollisesti niinku mies ja olla niinku mieläiläviä, mut myös toisaalta olla joku seksuaalisen trauman outo purkautuma or maybe not, mut anyway, ne oli ne ajatukset ja syyllisyys, mitä mä koin siitä, että mä haluaisin olla maskuliininen, mut en all the way maskuliininen ja bla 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 bla. Niin kaikki toi varsinkin oli stressing me the fuck out. Ja basically se SpongeBob-mukki, se Paavo Pesusieni mukki, mä hallusinoin fyysisesti sen äänen kertomassa mulle, oot petturi, kaikki vihaa sua, sun perhe vihaa sua, Miska vihaa sua, kaikki vihaa sua, sä oot kauhea ihminen, niinku tällaisia asioita. Ja niinku ne tuli mun alitajunnassa, siis no nehän tuli. Ja mä vaan haluan sanoa ihmisille tollaisissa tilanteissa, mikä auttoi mua oli, noi kokemukset tulee niin suurelta osalta sitä, mitä sä tunnet sisällä, joka on niinku manifestoitu psykedeellisesti. Mä olin niinku täysin saamassa paniikkikohtausta tästä koko jutusta, tästä Paavo Pesusieni jutusta. Ja mä menen Miskan luokse. Ja mä kysyn Miskalta, että voiko se sanoa sanan. Ja minkä mä sanon. Miska sanoi sanan. En muista sitä sanaa, mutta mä muistin tän rauhan ja helpottuneisuuden, tän niinku huolettomuuden, kun mä tajusin, että mä en oo Jumala. Että mä voin kysyä Miskalta kysymyksen tietämättä, mitä se aikoo sanoa, että mä voin oppia jotain uutta. Että kaikki ei ole loppu, kaikki ei ole tutkittu. Joten jos oot ikinä cleaning out having a bad trip, niin en mä tiedä kokeile mutta se saattaa olla ihan puu idea, mut nyt on Miskan segmentin aika. No mun segmentti ensinnäkin on se, että mä haluaisin laittaa ehkä mun takin päälle, joka on erittäin mäkä tällä hetkellä, mutta katsotaan.
Tässä on vinkki, jolla ei ole sinällään tekemistä päihdeaddiktion, mutta sillä on tekemistä addiktion ja se on puhelin. Mulla on PTSD, posttraumaattinen stressihäiriö, ahdistushäiriö ja keski-oikea masennus taitaa olla tällä hetkellä. Ja mä oon huomannut, että se tapa, millä sosiaalinen media vaikuttaa sun mielenterveyteen, on ihan järkyttävä. Se on ihan järkyttävä. Se on myös turha, se on addiktio. Suurin osa niistä videoista, mitä katsotaan, ei arvosteta. Niistä vaan. Siksi minulla onkin uusi vanha puhelin. Kato, sieltä voi nähdä ikuisesti. Ja tänään me aiotaan koristella se tarroilla. Hauskoilla eläintarroilla. Yes. Okei, sen vanhan puhelimet jäi kotiin. Mutta tänään mä ollaan koristelemassa mun ottopuhelimia. Mulla ei oo kauhean hyvä tarroilla valitettavasti. Mutta se ei haittaa mitään. Mulla olisi ollut lisää. Okei. Katsotaan näitä yhdessä. Mä tykkään noista, missä on aurinkolasit. Mä haluaisin, että tää kuulostaa jotenkin mua. Mä haluaisin, että tää energiaa jotenkin. Ja siis teidän kaikkien pitäisi onkin tällainen puolinen läppää kännykkää. On niin paljon stressiä. Tiedätkö, mä ajattelin, että nää ei toi koskaan niinku pätis muuhun. En mä olis niin heikko. Et mä lankeisin tollaseen. Et mä lankeisin ajattelemaan. Oh. Hiille. Mä ajattelin, tää ei olisi tollanen, että se, että ihmisillä on niin kun, tavallaan yhteys muun 24/7, vaikka ei sinällään ole, mutta mun ei tarvii vastata, jos ne soittaa myöhässä. Mutta se tieto koko ajan, että mä voin avata tän laitteen. Kuka tahansa voi laittaa mulle viestiä. Kenellä tahansa on niin kun, melkein itsestäänselvän vapaa pääsy sun laitteelle. Ei välttämättä sun laitteelle, mutta oikeus kysyä urkia. Mä ajattelin, toi ei vaikuttais muuhun, mut se vaikuttaa. Voihan se vaikuttaa mulle niin paljon stressattavampi alo. Mä tiedän, että mä en oo aina käyttävissä. Mä tiedän,
Jos mä pystyisin kattoo tätä taskulampulla, niin mä varmaan näkisin missä mä on. Ehkä mä sit laitan sen vähän summittaisesti tähän. Ja toivon, et se ei osu tohon kameraan. Katsotaan osuuko se kameraan. Kamera. Ei. Näkyy täydellisesti. Okei. Siinä on alunväritään resursseja kukkia. Sitten tässä on tällainen, mitä? Joo. Hei, onks sun taskussa ne mun vanhan puhelimen magnets? Mä tykkään myös tästä, tää on vähän tällainen nörtti. Tää on miltä tuntuu. Mistä on tällainen puhelin? Haluatko se mennä kastelee kukkia sillä lähellä vai Joo, haluan. Voinko sä kattoo sitä puhelinta? mitä puolinta? Okei. Mikä vanha puolin? Ei, toi on uusi puhelin. Se on ostin tänään, kun se on myyri. Okei. Nyt mä kerron podcasteltaviksi. Okei, jos me ei saada enempää tarroja. Tässä on 2 tarraa. Mä tuun laittaa tän ehdottomasti lisää. Mutta kato, spooky. Mä oikeesti mun mielestä niin kun mielenterveysongelmilla ja sun ruutuajalla on suora korrelaatio. Vai miten? Siis kato vaan. Tää on kaikki mitä mun taskuissa on. Ja tää on, mä en tiedä. Tää on tosi hyvä. Okei, tää on pika. Okei, joo. Me ei saatu enempää siellä, mutta me saatiin 2. Laitetaan kunnolla vielä nopeasti. Toi saa mitä se haluu. Toi saa sellaisen luvun. Toi on niinku toiveiden toteutumista. Sitten. Oi. Tuolla kistalla on samanlainen kuin sillä koiralla. Nehän on best friends forever. Okei. Sitten vielä 2 tai 3. Ennen kuin Miska suutuu mulle. Aina tällaisen sitsun, koska mun äidillä oli sitsu, kun se oli lapsi. Ja mä rakastan mun äitiä. Okei, sitten me laitetaan. Mitä? Mä tulla siellä. Mä tää video. Niin jos haluat. Joo. Pystytkö sä ottaa 30 sekuntia? Okei. Ja sitten vielä viimeinen. Okei, mä oon nyt saanut mun uuden puhelimen koristeltua. Ja puhelinkoristelu siis auttaa mun mielestä tosi paljon siinä, jos niinku tuntuu, että niinku ei älykännykkä tuntuu liian tylsältä, siinä ei oo mitään. Niin sen takia mä tein tällaisen. Okei, Miska aikoo nyt arvostella tätä, mitä mä oon koristellut tän. Okei, Miska, onko sä valmis? Sä voit kertoa sun rehellisen mielipiteen. Haluat. Tee vaan review. Sano mitä sä ajattelet tästä. On se prompt. Jeps.
koska se luultavasti edistää lämpöä tai pitää mut kuivana. Mutta Patorni on erittäin tärkeältä tauolta, joka sai mut miettimään hyvin paljon asioita. Maksaminen tyypejä. Kuitenkin jos mulla oli suora käsky, niin tietenkin tällaista on helpompi noudattaa. Tää on kiva. Sisäpuoli on koti. Ei jos samalla tavalla, mutta siis katsotaan. Siis Maurin edellinen puhelin taisi mennä rikki tänään. Mä en oo aivan varma tästä. Ei ollut niin monessa rehkalle puoleltavana. Ja myös laisen puolelta. Ja myös jonkinlainen niinkun lupaus. Vähän niinku lupaus. Enemmän mediattomaan elämään. Vähemmän sosiaalisen median. Tai jollain tavalla siitä. Mut kuitenkin se oli tällainen ihan sama merkki. Mut ehkä se vääntyi silleen tälleen vai silleen tälleen. Silleen pst. Mä en oo varma. Ja miksi vitusta se on taas kuullut? Mä saan käyttää sitä lattialaisen kanssa kauppaisella. Mutta näistä on aika tosi kiva. Ja sanoisin sitä. Joo, tää on kiva tää korau. Mä laitsin tähän kohtaan ehkä jotain tarroja tai sellaista. Lisää kissatarroja. En mä tiedä. Mä ajattelin, että tää on enemmän sellaisia kukkatarroja tai sellaista. Anyway, kuinka usein te ootte luonnossa? Ootteko te usein luonnossa kävelyllä? Mä oon erittäin usein. Ehkä te haluaisitte ehkä vielä muutama runa. Ihan niinku teitä sivistääksenne. Niin se on pakollista eikä lukea. Vai mitä. Joo, niin on kiva se hetki. Ai se jatkaa vielä. Joo. Ei tarvitse. Mut kato, tässä on tällainen kirja. Yhdeksäs runa. Älä ruoki lintuja. Lukee taivaan kylteissä. Täältä linnut näkee pienten pisteiden parvina. Parvet muuttavat muotoa tuolla alhaalla. Ne voisivat olla marsseja armeijoita.
Vasta heränneenä tuntuu, kuin olisin takaisin yhden teikköön. Minusta on tullut yleinen visuaari. En kestä hajuani. Me roikutamme, minä ja Sara Husta. Olen mies, joka oli vaimoa kissaksi. Sain maistaa kynttä. En ole enää oma itseni. Se jo on totuin. Käyn diemäriputkeeni. Käyn kävelyllä maassani. Kuulen, kuinka sydämeni lepottaa. Kuin hautakyykyykkyrässä. Toisinaan henkeä ahdistaa. Uneksen, että herään. Menen kouluun. Myöhästyn lapsuudestani. Lapsuutta sitä aina odottaa. Mikään ei tule sellaiseksi kuin oli. Niin kuin hyvä on. Koska vain päiväkirjassa on niin tilannekuvaukset. Olisi niitä nämä kirjat. Se on sama Aitan. Tää on fikaisempi. Sisäkirjoitetaan niinku osa. Mä piirsin Maurin metrossa. Mä en värittänyt sitä piirsin metrossa. Musta tuntuu, että Mauri, jos olisi 40. Koska mä en oo todellakaan niin hyvä piirtäkään, koska mä en harjoitellut. No, missä kohtaa Ai joo. Kato esimerkiksi. Katso Maurin käsiala ihan vaan niinku. Katso. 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 Okei, kato 5 sekuntia. K. D. Vi. Sitten. Kato mun käsialaa. K. Ei se voi teille. Mitä mä kirjoitin tänään. Tää oli sellainen enemmän sellainen tarkoitukston ja niinku tilannetta kuvaava. Joo. Tässä on myös Rapu on rauhallinen. Rapu on rauhallinen. Oliko sun rullonkamera? Mitä? Oliko sun rullon? Minkä runon? Tai siis tuo, mitä sä kirjoitit, luitko sä äsken? Mä olen sen nyt. Okay. Mut tässä on tällainen. Mulla on vähän vikaa, joten tää on hauskaa. Rapu on rauhallinen. Niin sitten mä kirjoitan. Tää ei oo runo, tää on tällainen, mitä mä kirjoitin. Mä sanoin tässä. Mauri on prismassa ikuisesti. Istun unohdetaan ruo. Mauri on prismassa ikuisesti. Istun unohdettujen ruokumpareitten viereillä keitailla. Hällä väliä. Vaaleanvuon keltainen kuoleman säde. Nämä kiertävät myllertävät. Organismit syleilevät tahatta. Minut turvan ja ikuisen.
ikuisen. Hello. Okei. Nämä kiertävät ne lehtävät organismit syleilevät tahalta minun turvon ja ikuisen kehtoon. Tuu tupakkarulla. Auringossa ihmiset viilettävät alikulkutunnelin kitaan ja minä ihailen heidän smaragdin lujia jalkojaan. Aivan kuin silloin itsekin tietäisin, mitä on astua kymmenien revenneiden kynnysnauhojen kokoon lähtäräämän limpun sydämeen kylvään lihasriipastoon, jonka vain munkulakivet roskien vieraavat kasat, puljansipien humahdukset, ilmaisen katulampujen tautia sauvavan valeunioni, ihohuokkaset tietävät, mutta sitten autot koisivat ja voikkuvat nuokkuvat. Ja muistan uuden yövainon laukussani kissat, joiden on aina tempoja. Kissat, joiden on aina tehtävä temppuja väärinpäin, ovat oppineet vääryyden totuutena, mutta niiden kehojen on silti pakko tietää. Eikä vain. Kuten ihmiset, jotka tulevat sairaiksi väärinpäin metrossa istuessaan. On parasta. Kesäisin syreenit, kun syreenit tuoksuvat kamalan hyvältä. Ja niiden herskuvat tortat varisevat terveet ja tienminkkereillä ja viemäriaukkojen painaumiin niin monia eri värikkäitä terveetiä kuin rialat ja lunta. Minun sydämeni on kyykkynen, aivan kuin ihminen, auringon ikuinen. Toi oli siis mitä karnepäiväkirjan, mutta mä muokkasin tossa niinku improv jotain 10 kohtaa, koska mä olin niin fucked in the head, että mä kirjoitin tosi paljon kirjoitusvirheet. Ja mä kirjoitin jotain tosiaan väärin juttua tonne, niin niinku ignore that shit. Silleen, onko se mulla oikeesti mitään muuta? Voinko mä lukea mun kirjoittamaan runouden? Onko se kirjoittanut? Jaa, se oli ihan paskaa, mutta mä voin lukea sen aluksi. Tuolla sen. Joo, mä haluan. Onks kuulla, mä aluksi lukea? Joo, Mä voin lukea. mä en kirjoittanut. Mitä? Se on kirjoittanut runon. Mitä? Sun? Joo. Joo. Ja mä kirjoitin tän. Mä kirjoitin tän viikko sitten. Okei, tässä on. Okei, sitten vielä Maurin runo. No toi äskeinen ei ollut mun runo, se oli vaan mun niinku diary entry, tiiäks? Ja Ai se oli mun diary entry. se äskeinen oli. Joo. Mut ei mulle tuli vaan mieleen, että eiks runo kannattais lukea. Tää on eka runo, mitä mä oon kirjoittanut varmaan vuosiin, joten take that with a grain of salt, okay? Kun olin lapsi, mulla epäiltiin astmaa. Tosi nimi. Ja sit siinä on okei, tää fontti on kinda saved. Kun olin lapsi, mulla epäiltiin astmaa.
kupliva lasi tärisee. Savu nousee nenääni. Puiston penkki on autio. Yö tuoksuu kukilta. Taamea ei meinaa syttyä. Latutien voi erottaa. Onks vain? Siis joku. Onko se kirja? Mikä on? Näkyy. Mut sit irtoa sen myöhemmin kertoi. Kuunteliks sitä? Tiedä vaan toi kertoi ja mä kuuntelen sitä. Kuunteliks sitä aina pakulissa? Joo, siis tee sitä. Okei. Kun olin lapsi, mä epäiltiin astmaa. Taisin istua keltaisessa huoneessa. Siellä oli penkki. En katsonut lääkäriä silmiin. Penkki oli kova. Sain kotiin piipun. Piippu oli harmaa. Siihen piti puhaltaa ulos. Itse asiassa siihen piti puuskoista, kuin olisin lohikäärme. Aivastan. Savua tulee ulos suppoina pilvinä. Paperi lätisee. Henkäisen. Kupliva lasi tärisee. Savu nousee nenääni. Puiston penkki on autio. Yö tuoksuu kukilta. Taamea ei meinaa syttyä. Meressä on jalankäyntiä. Henki huudustuu kuokaisen. Hengen pitää tulla syvältä. Muuten mittatulos ei ole luotettava. Mutta astma ei todeta. Osaan hengittää tarpeeksi syvään. Toi oli runo siitä, miten ajattelin, että mulla oli astma. Mut mä vaan sen